Moi! Nyt mä ajattelin kuvata tästä pikkusesta hupsupöksystä videon. Oho, älä säikähdä pikkuinen. Niin joo, eli siis se tuli meille eilen ja se on aivan törkeen ihmiskesy. Siis se tuli syliinkin ihan sikahelposti jo. Se ei sinänsä niinku enää pelkää mitään. Ja sit se siis saa juosta täällä mun huoneessa vapaan. Se pomppii aivan onnesta. Ja ensimmäistä kertaa se kävi täällä vessalaatikossa. Me oltiin ihan silleen, jes, joo, tää vessalaatikko tosiaankin muuttu. Nyt se on tämmönen, kun se ei oikein hyvin päässyt pomppaamaan siihen, niin tästä saa nyt sit mennä. Ja tosiaan näitä ruokia se ei saanut vielä syödä, koska se vatsa menee siitä nyt sekaisin. Vasta 2 viikkoa, vasta 2 viikon päästä saa alkaa syömään. Vai mitä Jussi? Vai mitä Jussi? Joo. Ja siis se on papanannut tänä aamulla tänne tämmöstä ja sitten tätäkään se ei oo jyrsinyt. Että ois varmaan luullut, että se ois tätäkin jyrsinyt, mutta ei. Siis tosiaan tällä on uusi paikka. Tossa. Sit jos me ei laiteta sitä. Ja sitten tää on täynnä puruu. Oikein koska se tykkää. Niin, sieltä Jussi tulee. Ja siis sit se tulee aina mun sängyllekin. Joo. Se on ihan ihme poika. Joo, ihme poika. Jussi. Joo. Mut me nähdään sit ensi videossa, joka saattaa. Kun mun pitää nyt tehdä sit huomenna aamulla se aamurutiini. Mut joo, nyt nähdään sit ensi videossa. Moikka! Sinne, että muuten, että se pomppii tolleen, koska se on niin onnellinen. Mut joo, moikka!